No niin, moikka moi, se on Joonatas täällä ja nyt me avallaan näitä laatikoita. Ja me voitais vaikka aloittaa näistä eSports talvilaatikoista ja katsotaan mitä näistä tulee. Mä toivoisin, että näitä sinisiä meitä ei tulisi. Että näitä vähän parempia ja tuon mä voisin ottaa sitä trekkinä. Mutta katsotaan nyt mitä täältä tulee. Siellä menee Dessu 2 kertaa ja me saadaan Novaa. Syövä. Ja se näyttäisi olevan Field Tested. Minne se meni? Se on mitä? Toi ei oo Factory nyt. Paljonko se maksaa? Tuo näytti ihan Field Testediltä. Okei, 17 senttinen, se ei paljon. Avataan vaikka Phoenixi. Tästä seuraavaksi. Sieltä mä toivoisin tosta eteenpäin. Noita sitä trackinä, mutta katsotaan mitä sieltä tulee. Siellä menee kaikkea kivaa. Ja Tech9 Sandstormi. Syöpään todellista. Avataan. Mä oon itse asiassa lavannut koskaan tällaista Huntsmania. Katsotaan mitä sieltä tulee. Siellä meni vulkkani ohi. Momentista mennään ohi. Oisin voinut ottaa sen momentin. No, ei sitä. Otetaan taas yksi e-sportti. Ja toivotaan, että sieltä tulee jotain hyvää. Yes, Famas Afterimage. Yes. Sanoit, että se on Factory nyt. Ei, se on Field Tested. Mä olisin niin halunnut tuon Factory nyt. Aina ei voi saada kaikkea. Se ei oo vielä tullut tänne. No, toi on ihan jees. Se on kyllä huono kuntoinen, mut varmaan tuun käyttää tuota. Sitten mennään Breakout-laatikkoon. Nää on näitä uusia ja uusia. Ja mä haluaisin oikeastaan Clockin tuolta. Ihan mikä, tai ihan sama mikä kunto. Mä oon muuten unboxannut silloin kun mun ekoja keissejä. Niin mä repäsin tällaisen Field Testedinä. Ja nyt tänne jotain hyvä, siellä meni Clockki. Huonolta näyttää. Ei oisit antanut se StatTrak P250. Se olisi ollut nätti. 5 avanta jäljellä.